Eli joo, mä oon Hynysen Esa, olen urheilufysiologia asiantuntijana ollut erinäköisissä projekteissa täällä niin kuin neljännes vuosisadan kohta, eli kuulun niin sanotusti kalustoon. Nimenomaan urheilufysiologina, en mitenkään niin kuin ravitsemuksen asiantuntijana, mutta nyt sitten opiskellut vähän ravitsemusta myös tuolla Itä-Suomen yliopiston verkkokursseilla ja siitä innostuneena sitten, niin kun Mirva näitä nakittaa meille, eli toimii koordinaattorina, niin hienommin sanottuna, niin hyödynsin sitten näitä samoja opintoja myös tämän suhteen. Eli lisäravinteisiin liittyen mennään päivän agendalle. Eli tosiaankin ensin perustat kuntoon ja puhutaan tämmöisestä periaatteesta, että ruoka ensin. Ja sehän tarkoittaa varmasti hyvin monelle tuttuja nämä urheilijan lautasmallit. Eli siinä kevyenä päivänä niin puolet lautasesta olisi kasviksia ja sitten siellä on neljäsosa olisi hiilarin lähteitä ja neljäsosa protskun lähteitä. Ja sitten kun vähän on tuommoinen kohtuukuormitteinen, niin pikkuhiljaa kasvisten osuus pienenee, hiilareita tulee lisää ja oikein rankkana päivänä niin puolet siitä lautasesta on sitten hiilareita. Eli saadaan sitten, mutta tämä peruskuvio, niin kun tuo toimii ja saadaan säännöllisesti ravintoa useamman kerran päivässä, että se ei ole suinkaan yksi iso päivällinen, jolla sitten hoidetaan valtavalla lautasella tämä asia ravitsemuskuntoon, niin silloin yleensä niin kuin, iso kuva on kunnossa ja sitten nämä loput on pientä hifistelyä vaan. Mutta lisäravinteella voidaan paikata sitten niitä puutteita tai semmoisia koloja, mitä siihen jää jostain syystä, jos on rajoitteita jonkun syömisen suhteen vaikkapa, tai täydentää sitten, tehdä täsmäiskuja sen mukaan, mitä tarvetta on. Ja oikein kohdennettuna, niin vaikka tuo perusravitsemus olisi ihan niin kuin viimeisen päälle tikissään, niin voidaan muutaman prosentin hyöty saada joillakin valmistautumisilla, kun tiedetään mitä tehdään. Niin kuin niin, lisäravinne on siis ravintoaine, ei lääke, vaikka joskus ulkoinen olomuoto saattaa lääkettä muistuttaakin, niin kyseessä on elintarvike, joka siis poikkeaa vain tavanomaisista elintarvikkeista ulkomuotonsa tai käyttötapansa perusteella. Eli nyt jos tuossa lautasella nähdään niin semmoisia normaalia ravintoaineita, elintarvikkeita, niin unohdetaan nyt tämän tarinan suhteen se ja lautaselle tuleekin vähän toisen tyyppistä ravintoainetta. Eli ne on tyypillisesti jotain tuollaisia jauheita, nappeja, poretabletteja, erilaisia baareja tai noita patukoita. Englanninkielistä lähdemateriaalia luin, niin tuli hauskasti tuossa vapuseutuun varsinkin, että kun tuolla sports bar, niin se ei suinkaan tarkoita semmoista paikkaa, minne mennään juomaan kaljaa ja katsoa urheilua, vaan se olikin joku tällainen patukka, josta saadaan energiaa tai proteiinia. Eli kannattaa katsoa tarkkaan, mistä puhutaan. No joo, mutta tosiaan tämä juttu pohjaa pitkälti tällaiseen consensus statementtiin, muutama vuosi sitten tullut todella huippuasiantuntijoiden kokoama juttu. 25 sivuakohan tässä suurin piirtein oli tarinaa. Ja toisaalta sitten huomattavasti helpommin lähestyttävä näin suomalaiselle on ehkä tämä Elandrin editoima vastikään aika tuore, onko pari vuotta sitten tullut tämä julkaisu, eli Liikuntaravitsemus 3.0 kirja, josta löytyy valtavasti hyvää aineistoa. Ja sitten tosiaan tuolla verkkokursseilta löytyy sitten täsmäiskuja erilaisiin asioihin. Ihan näppärästi pystyy tälle työn ohessakin opiskelemaan näitä. Lisäravinteisiin takaisin, eli niiden käyttö vaihtelee eri lajeilla välillä aika paljonkin. Ja semmoisia yleisiä juttuja on, että se näyttäisi toi käyttö yleistyvän siitä mukaan, kun harjoittelu tehostuu tai taso nousee. Ja samaten se yleistyy iän myötä. Ja miehet olemme näköjään innokkaampia tämmöisiin lisäaineisiin kuin naiset. Osittain liittyy myös aika vahvastikin kulttuurinormeihin, eli jossain päin ei ole niin suosittua kuin toisaalla. Tosiaan niiden urheilulajien välillä erilaisia normeja, kulttuuriasioita, mutta myöskin siinä muussa yhteiskunnassa, miten toimitaan. Ja sitten on tämä
käyttö, mikä on kohtuu yleistä varmaan riippumatta tasosta, että varmuuden vuoksi. Naapurin Mikkokin käyttää, niin kyllä muunkin kannattanee ehkä. Pitäisikö kuitenkin? No, siihen tyyliin. Yleisesti käytössä olevia tämmöisiä mikroravintoaineita, D-vitamiini suositellaan etenkin talvella meille, varsinkin täällä Pohjolassa. On tärkeää saada, ei saada itse tuotettua, aurinkoa ei saada nahkalle riittävää määrää talvisaikaa. Raudasta, esimerkiksi kasvuikä, runsaat kuukautiset, vuoristoharjoittelu, nämä on semmoisia selkeitä, jotka lisää tarvetta. Voi olla, että jos paljon juoksee, syntyy hemolyysiä sitä kautta ja niin edelleen. Kalsium on kanssa, siitä voi tulla puutetta, etenkin jos ei ole ruokavaliossa maitotuotteita. Eli pitää kiinnittää huomiota tällaisiin, mitä voidaan lisäravinteella sitten täydentää. Tässä consensus statementissa oli niin kuin erilaisia aineksia käsitelty ja oli ravinteita, joista on todettu, että ne on hyödyllisiä urheilussa, ja sitten on, että voi olla, että on hyötyä, saattaa olla, että ei olekaan. Ja sitten on sellaisia, mitä käytetään vähän niin kuin varmuuden vuoksi, ja ei oikein vielä tiedetä, että minkälaista näyttöä niistä on, mutta keskityn nyt siihen, mistä on tosiaan näyttöä olemassa. Eli tuossa listaa siitä, ja mennään sitten vähän tarkemmin niihin. Hiilihydraattivalmisteet, ne on tyypillisesti tämmöisiä niin kuin urheilujuomana tai jauheena, mutta sekoitetaan veteen sitten, energiageelejä, tämmöisiä, mistä saadaan helposti energiatäydennystä. Kuormituksen aikanakin voidaan täydentää tai sitten etukäteen. Silloin kun riehutaan tuolla hikihatussa, niin tehot, jos on hyvin korkealla, niin yleensä silloin ei pystytä ottaa ihan niin suurta määrää ehkä vastaan. Ja tuossa jotakin suosituksia sitten, että minkämoisia määriä voi haaveilla saavansa. Jopa yli 100 grammaa tuommoisissa pitkissä suorituksissa, missä sitten teho tai intensiteetti on pikkasen matalampi, niin on pystytty nautiskelemaan. Ja nyt on havaittu, että suositeltu tämmöinen glukoosi-fruktoosisuhde on 2:1 siitä hiilareiden määrästä. Eli tämä erilaiset imeytymisen reitit tai näin, niin merkityksellisiä tässä, ja sitten saadaan sitten vähän tehostettua. Aiemmin oletettiin, että vähän vähemmän on se maksimimäärä, mitä voidaan saada imeytymään. No sitten on havaittu hiilareista myöskin se, että tämmöinen urheilujuoman purskuttelu voi auttaa myös lyhyemmissä kovatehoisissa kestävyyssuorituksissa. Voi olla, että se liittyy siihen, että aivot ymmärtää tai saa semmoista signaalia, että ei tästä glukoosista ole pulaa, anna palaa, kyllä tämä riittää. Ja vaikka se ei sieltä kerkeäkään sinne energia-aineen vaihduntaan, niin aivot tykkää ja antaa päästellä kovaa. Proteiinivalmisteet, yleisesti ottaen urheilijoille riittävä päivittäinen saanti on tuommoinen 1,5–2 grammaa per painokilo. Ja näyttäisi siltä, että jos saanti on ruoasta riittävää, niin se, että sitä nauttii lisää, niin sitä ei merkittävää hyötyä ole. Isossa kuvassa näin. On tietenkin sitten taas se, että mihinkä täsmätään, että niitä saadaan oikeaan aikaan, niitä saadaan tasaisesti ympäri vuorokauden. Näillä on merkitystä. Ja taas se, että kuljetaanko mä sen pihvin mukana sinne salille sitten, koska salilta kotimatka kestää niin pitkään, että ennen kuin mä oon paistanut sen pihvin, niin kerkee mennä turhan pitkä aika, vai onko mulla sitten siinä se joku proteiinipatukka tai vastaava, niin niitäkin kannattaa aina miettiä. Näissä lisissä tuo heraproteiini on paras vaihtoehto yleisesti ottaen. No sitten kofeiini, hyvinkin tuttu. Stimuloin itsekin puolella kupilla kahvia juuri äsken tuossa keskushermostoa, että olen valppaana ja tarkkaavaisena tässä luennon aikana. Mutta urheiluun liittyen on huomattu, että se vaimentaa rasituksen ja kivun tuntemuksia ja sitä kautta kenties antaa taas ihmisen päästellä vähän kovempaa, kun ei tunnukaan ihan niin pahalla. Eli nostaa hyvinvointia siellä. Voi olla myös, että se lisää lihassolujen rekrytointia, tehostaa sitä nimenomaan tuon keskushermoston stimuloinnin kautta. Toisaalta pitkissä suorituksissa sitten voi olla, että se lisää rasvojen käyttöä, mobilisoi rasvahappoja, joita käytetään sitten. No siinä on sitten puolensa ja puolensa taas, eli jos käytetään rasvoja enemmän siellä suorituksessa, joudutaan huohottaa enemmän, koska ne rasvojen poltteluun vaaditaan enemmän happea samassa suorituksessa.
mutta toisaalta säästetään niitä korkea-oktaanisia hiilihydraattivarastoja, eli comme ça. No tuossa tuommoinen käyttösuositus sitten askareltu, eli jos kofeiinia haluaa johonkin tiettyyn suoritukseen käyttää, että siellä on nyt sitten kevään puolimaratoni edessä ensi viikonloppuna, niin semmoinen puoli tunti ennen starttihetkeä 3-6 milligrammaa per kehon paino kilo lasketaan sitten, eli se mulla tarkoittaisi jotain tuonne 200-300 milligrammaa, eli 2-3 nappia kofeiinitapuja naamaan sitten siellä vajaa tunti ennen starttia. Ja sitten jos mahdollista, niin tuolla suorituksen aikana sitten nauttisi vielä vähän sen lisää. Eli siellä sitten ylläpidetään sitten virkeyttä nauttimalla myös hiukan kofeiinia. Näyttäisi siltä, että jos tuosta annostuksesta nostetaan, eli on kokeiltu 9 milligrammaa ja jopa ylitekin per painokilo, niin sitten ei enää saavuteta lisää hyötyjä, mutta voi olla, että sieltä alkaa sitten jo saada jonkun verran haittavaikutuksia. Eli jos tuohon on varsinkin herkkyyttä tämmöiseen, niin sydämen tykytystä voi tulla ja vähän tärinää ja semmoisia, mitkä ei ihan välttämättä auta sitä suorituskyvyn tehostusta. Mutta toisaalta sitten kofeiinista on varoiteltu, että se on tämmöinen diureettinen aine, ja näyttäisi siltä, että tämmöisillä normiannostuksilla, mitkä nämä suositukset on, niin siellä ei ole merkitystä nestetasapainoon taas. Eli jossain vaiheessa tuossa vielä tutkin kirjallisuutta niin kuin kuumaan sopeutumisen osalta, niin siellä niissä papereissa jossakin varoiteltiin siitä, että ei kofeiinia kannata nauttia sitten, koska siinä voi sen diureettisen vaikutuksen takia niin menettää nestettä, mutta se nyt näyttäisi olevan, että sitä pitää aika rajusti nauttia, että sillä olisi merkitys. Sen sijaan, jos kahvin kautta nauttii, niin sitten kahvissa on muutenkin kofeiinia, niin se voi taas aiheuttaa jotain. Eli taas on niin kuin merkitystä, että mistä puhutaan. Nitraatit pelkistyy ensin nitriitiksi ja sieltä typpioksidiksi tuolla kehossa. Ne näyttäisi pienentävän lihaksen hapen tarvetta, eli parantavan sitä kautta taloudellisuutta. Ja etenkin kakkostyypin lihassolut näyttäisi tykkäävän näistä. Ja tuommoisissa puolen tunnin suorituksissa, vajaan 40 minuutin suorituksissa, niin siellä voisi olla apua. Ja siinä suositeltava annostus on tuommoinen 300-600 milligrammaa 3 tuntia ennen suoritusta. Tyypillisin on varmaan tämmöinen punajuurimehu-shotti, mitä kautta niitä on näppärä nauttia. Mutta sitten jos ravintoon kuuluu paljon tämmöisiä vihreälehtisiä kasviksia tai juuri punajuuria, eli semmoisia lähteitä, mistä saadaan paljon nitraattia, niin sitten taas tuolla lisällä ei saada juuri mitään aikaa. Eli jos siellä on ennestään olemassa, niin taas se ylimääräinen lisä ei tuota kauheasti iloa. Beta-alaniini on myös havaittu, että siitä on hyötyä yhdessä histidinin kanssa muodostaa karnosiinia lihaksissa, ja taas se, että lihaksissa on reippaasti karnosiinia, se puskuroi happamuutta. Eli hyvinvointia lisää siellä voimakkaasti huohottavissa suorituksissa vajaan 10 minuutin kestoisissa, eli siellä missä ehkäpä se legendaarinen hapotuksen tunne muodostuu voimakkaaksi, niin kenties tällä voidaan sitten puskuroida hiukan sitä todellista happamuuden muodostumista ja päästään kenties jonkun prosentin kovempaan suoritukseen sinä aikana. Suositeltu vuorokausiannos taas tuommoinen noin 65 milligrammaa per kilo, jaettuna kuitenkin useampaan annokseen päivässä, ja tämä ei onnistunut sillä, että se muutama tunti ennen suoritusta niin kuin tuo kofeiini tankattiin, vaan tässä tarvitaan useiden viikkojen ajan nauttimista sitten. Se, mitä tuosta on havaittu tuommoisena lisäoireena tai sivuoireena, niin tämmöistä ihon kihelmöintiä, on hieman säkenöivämpi olo sitten, mutta sinänsä harmitonta muuten. Natriumpikarbonaatti vähän samantyyppinen, eli hapotuksen torjuntaan vahvemmin torjuu kuitenkin tätä happamuutta kuin ksylitolipurukumi, eli nautitaan tunti pari ennen suoritusta suositeltu annos
ja sitä voidaan pikkasen venyttää tuota nauttimista, eli otetaan esimerkiksi pienempinä annoksina vaikkapa tuolla 5 kertaa 1 ruokalusikallinen tunnin parin aikana ennen starttia ja juodaan reippaasti nestettä. Tässä tosin noita sivuvaikutuksia sitten, ne on aika yleisiä, niitä on reippaammin, on pahoinvointia, reipasta janon tunnetta, ulostamisen tarvetta. Eli voi olla, että sille puskurikapasiteetille on käyttöä jo siinä, että kerkee käydä vessassa ennen starttia. Eli on äärettömän tärkeää kokeilla etukäteen taas tämä. Kreatiini on ehkä niitä yksi yleisimpiä lisäaineita, mitä käytetään erityisesti tuolla voimapuolella. Yleisesti ottaen puolet saadaan ruuasta, puolet syntetisoidaan maksassa. Toimii energianlähteenä sukkelissa suorituksissa, vajaan 10 sekunnin kovatehoisissa suorituksissa ja tietysti sitten tämmöisissä intervalliluonteisissa, missä lyhyitä suorituksia tehdään sitten toistuvasti. Ja näyttäisi olevan semmoisenkin havainto tuolla kirjallisuudesta, että myös etenkin tämmöisessä niin univajeessa tai muuten väsytettynä, niin kognitiiviset prosessit tehostuvat. Eli siinä vaiheessa, jos ajatellaan, että tarvitsee prosessoida informaatiota, ajatellaan vaikka pelitilannetta sitten, että on jalkapallopeli vaikka tai jotain vastaavaa, missä pitäisi ymmärtää, että missä se muu joukkue menee ja missä on pallo ja miten vastustaja käyttäytyy ja niin edelleen. Niin kenties tällaisissa asioissakin se voi auttaa. Mutta mokoma, se sitoo jonkun verran nestettä, eli sitten tämä pieni painonnousu taas haittaa ehkä sitten siellä kentällä sitä liikkumista. Eli nyt sitten taas puolensa ja puolensa tässäkin asiassa. Hyvä, kun on itse syntyperäinen savolainen, niin suottaa olla, että tästä on hyötyä, mutta voi olla haittoakin. Suositeltu käyttötapa on tuommoinen vajaan viikon verran tankattuna 20 grammaa päivässä ja sitten voi ylläpitää vähän pienemmälläkin annostuksella. Mutta tosiaan sieltä saadaan tehoja enemmän irti, eli jos ajatellaan harjoittelua, tehontuottoa, voimaa, niin niissä tilanteissa tästä voisi olla iloa kyllä. Eli nyt sitten tiivistelmänä pakettina tästä näin kotiin viemiseksi näistä lisäravinteista. Yleisesti ottaen hyöty on maksimissaan muutaman prosentin luokka, olettaen, että se perusravitsemus on kunnossa. Sillä muutamalla prosentilla on valtavasti merkitystä huippu-urheilussa, mutta siellä huippu-urheilussa on myös kaikista suurimmat riskit, mikäli ne lisäaineet, lisäravinteet eivät olekaan puhtaita. Eli näitä epäpuhtaista tuotteista tulleita käryjäkin on vuosien varrella tullut ilmi joku sen kappaletta. Ja sen takia tässä niin kuin ne, jotka kuuluvat testauksen piiriin, niin on huomattavasti tärkeämpää se, että mitä sinne suuhunsa pistää, koska itse vastaa siitä, mitä sitten voidaan purkkiin ulos tulee. Mitä kovempi taso, niin sitä pienempi hyöty saavutetaan näistä lisäravinteista. Ja tosiaan se, että yleisesti, niin kuin oli nitraateista puhe, että jos siellä ravinnossa on paljon sitä mistä nitraatteja saadaan, niin sitten näistä lisistäkään ei välttämättä ole niin paljon hyötyä. Tai jos sen kofeiinin suhteen on kova käyttämään kofeiinia, yleisesti juo monta pannua päivässä kahvia vaikka, ja on tottunut siihen, että kofeiinia on koko ajan siellä kiertämässä, niin ihan niin paljon hyötyä ei taas saada siitä lisäannostuksesta, mutta kyllä se nyt stimulanttina silti toimii. Eli on tärkeää tietää, mitä tehdään, miksi tehdään, miten tehdään. Onko se tankkaus muutama tunti ennen suoritusta nyt juuri tämän suhteen paikallaan, vai tarvitaanko siihen 10 viikon tankkaus, jotta siitä olisi? Eli on hyvin isoja eroja eri aineiden suhteen sitten, miten toimia. Eli on tosiaankin syytä olla kartalla. Se varmuuden vuoksi syöminen, niin se auttaa lähinnä kauppiasta. Se on ihan varma, että myyjä siitä hyötyy, mutta hyödytkö sinä ostajana ja käyttäjänä? Niin se naapurin Mikko tai Pirkko siellä, jos hän käyttääkin jotakin tiettyjä lisäaineita, niin hyötyykö Pirkko siitä? Mistä sen tietää? Hyötyisinkö minä, jos minä käyttäisin? En tiedä ihan varmaksi. Parempi perehtyä sinne kirjallisuuteen ja kaivaa se, että mitä, miksi
miten se käytetään. Ja toimia sitten niin, että harjoitellaan se, tehdään kilpailuomaisia suorituksia vaikkapa ja kokeillaan, että kuinka se toimii itsellä. Toisaalta sitten nämä on tavattoman näppäriä oikeasti kuljettaa harjoituksiin mukaan ruokaan verrattuna, niin kuin nyt se pihvi-esimerkki tuossa aiemmin. Mutta toisaalta sitten se, että jotain yksinkertaisia patukoita tai täytettyä sämpylää, niin kumpiko niistä on kivempi sitten syödä, kuinka hyvin ne on siitä saatavilla, vai onko jauhetta valmiiksi shakerissä, mihin lasketaan vettä sekaan oikea määrä ja vatkataan sitten loppuverkaksi se juoma valmiiksi ja nautiskellaan. Siksi jotkut voi käyttää jopa lounaana tällaista. Lähdemateriaalilla lisää lukemista siinä kaiken kaikkiaan, eli pohjautuu nyt tuossa noita lähteitä taustalla sitten, en maininnut siellä aiemmin tuota Stekkerin juttua, eli siellä oli aika pitkälti samoja asioita, mitä tuossa consensus statementissäkin sitten, mutta siellä oli myös tätä ajoitusta, että missä vaiheessa kannattaa mitäkin käyttää. Terve urheilijasivusto on taassakin hyvä lähde katsoa sitten valmiiksi pureskeltuna, selkeästi ilmastuna asia. Ja tosiaan avoimen yliopiston puolella opiskelut, niin ne on ihan hyvä vaihtoehto, mikäli innostuit lisää tästä aiheesta. Kiitokset tarkkaavaisuudestasi.